tulee. Kato UPS. Gate West. Tää vaikuttaisi courthouse, okei. Okay. Tää vaikuttaisi lupaavalta. Mulla on jotenkin semmonen tunne. Where are you going? Tänne näin. There's something back here. Mitäs se nyt? Tuherrot, tuherrot. Okei. Okay. Täällä ei ollut mitään. Use gate code. Kassakaappi, kassakaappi. Tätä porttikooria. Ja tinneriä. Kiitos. Joo. Me voitais katsoa aikaan ehkä se porttikoori ennen kuin me kokeillaan tota niinku avata. Tämä ei ollut se, mitä me haluttiin. mitäs me voitais tehdä? Polttopilbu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 lb
meillä tulee olettu kalttilanteet jossain vaiheessa kuitenkin, niin jaa, me ei voi upgradeata mitään vielä. Missäs meillä oli nyt se... Porttikoodit, joo. Westgate. Se oli West... Ihan tosis. Onko se nyt töhrätty just niinku paskaks? Main gate, north, oh north. Tää oli West. 3-2. 6-5-3-2. Mutta auttakaa minua muistamaan. Alkaa... Mikään? 6-3... 6-5-3-2. Eiks ollu niin? Eiks ollu? 6-5-3-2. 3-2. Nope. Tota noin. Niin me ei ole varmaan löydettävä se jostain muualta todennäköisesti. Tota toi. Tää on... Gate West 2. Aa, okei. Okay. Joo. Kyllä mä nyt sit tietäis. Se oli, ei ollut peitossa se. Mene. Se on... 0451. Okei. Okay. Kyllä! Haha! Kaikki tänne. That was some good scavenging. Thank you. Kyllä saatiin Kalle-kortti. Nice. High five! Näin. Kalle-korttikokoelma kasvaa. Ja me täydennetään se. Todellakin täydennetään se. Clean this place out. No, se on käyty läpi. Seuraava paikka. Mitäs olis tää courthouse? Hey, I think I found the courthouse. How can you tell? see that sign up there? On the building that says courthouse? Oh, no, katsotaan well, nyt vielä sitä. Mm-hmm. Oh, niin. This place on the map. Näkää pääsee etuovasta. Mulla veikkaus, että ei pääsekö. Tää varmaan kierretään jostain takaovesta tyyli. No niin, sitä mie veikkasikin. Let's keep looking. Vähän sit kuulostaa väliin silleen, että niinku jostain joku mönger tai joku saakeli örrimörri. Kierrelläs pikkasen. Ja nyt varmaan joku reitti löytää ton sisällä. Mutta siis tää miten nää alueet on näin isoja tässä näin niinku. Siis mie kyllä luin jostain ennen tää pelin aloittamista, että tulee niinku nää tutkittavat alueet olemaan aivan valtavia. Mut mie en ois uskonut, että ne on näin isoja. Tässä on niinku oikeesti paikkaa niinku käytävistä läpi. Mietinkin toivoisin, että se Kalle heppä seuraa meitä. Tai ainakin Dina varmaan seuraa meitä, joo. Tässä on varmaan joku vihellysnappi niinku tohon Kalleen. Kraaan! Hear that? I hear it. Kuulen. Infected. Saatana mietin. It's coming from the courthouse. This is gonna suck, isn't it? At least we're ready for him. Saatana persis tulee olemaan. Totta noin, nyt käypä läpi täältä. Joo, ne on sen sisällä sitten kuitenkin. Pitää vähän varustautua ennen kuin mennään tuonne. No, totta kai se on tyhjä. Totta helvetti kai se on tyhjä. Oliko me valmiit tähän? Meillä on 5 luotia lähitaistelu. Me ei tällä kiväärillä oikein tuolla sisällä tehdä mitään, mutta tota... Oi, sori! Me yritin vaan tätä lähteä tutkimaan. Toisessa olisi 5. No, me nyt pitää se kuitenkin. Siinä yhdessä ei ollut yhtään sen enempää.
Ja hitto kun me tehtiin, me oltais voinut tehdä se polttopullo. Me löydettiin saakeli toi yks tota... merkitty. Shit! It's time to go. Mennäs tänne saakeli... oikeustaloon. Se oli vähän tahmee. Kato, siellä on jo vastaanottokomitea. Terve. Mitäs kanttarille? Voiks teitä olla yhtään vähemmän? Tota, mie otan sulta vaan noi. Älä liiku, please. Annetaan itte olla tuolla noin. Court in session. The defendant. Mr. Jaakko. Tota, sun lausunnosta ei saa mitään selvää oikein nyt. Ui vittu. Tota, elää kato tänne. Me puukota sinua vaan sun naamaa. Näin. Sun niska näyttää paljon paremmalta, kun me vähän korjataan sitä. Näin. Ei vaan pienellä näille juoksijoille niinku paljastuu, koska ne vastit hälyttää koko osakeli konkkaronka. Ah, terve! Joo, kaunis ilma ulkona, mutta voi voi kun en pääset sinne ulos. Uskaltaisko vähän rushata lähemmäs? Ei täältä vahu mitään, älkää tulko tänne. Onks sulla kavereita? On. Tota, tuohon takas tänne. Joo joo joo, tu. Tota, kaverilla on näköjään muita tekemisiä tuolla, niin joo. Näin. Siinä ota pientä lepoa. Lepoa. Niin. Tuo juokse. Tuu, sulla on reppu. Olisiko sulla tavaraa siellä? Tuuha. Meinaa se sanoo rumasti sun naamasta, mutta tuuppa tänne näin. Kuka mennä nähdä? Aija! Okei. Okay. Homma perkelöity! Ai. Tää menikin vähän huonommin. Aha, niinku me voidaan väistää. Niinpä se olikin. Tota, hei, tähän jatkaa hyvästä kohtaa. Ei täällä oo ketään. Mie menen sen sanoo rumasti sun naamasta, mutta tota, se on erittäin kaunis. Mie vähän korjaa sitä. Onks mun pakko koskea sinua? Eli laita vaikka hanskat käteen tai jotain. Tuo ei näe meitä, joten me voidaan ihan rauhassa ottaa tää poika tästä näin. Hei, näytä muillekin mitä sulla on. Näytä muillekin. Ei saa piilotella. Sharing is caring. Moi. Kuka? Siellä kattoo joku tänne suuntaan kuitenkin koko aika. Mutta ehkä me kierretään. Hei kato, Lintuboy. How you doing? Kaikki hyvin. Mites täällä ei oo mitään kerättävää? Aha, onhan täällä buranaa. Nice. Kaikki on paremmin. Tota, noin. Clickety clack clack. Click click clack clack. Tosi kiva tarina, kerro lisää. Click click clack clack, I will stab you in the backpack. Onks siellä joku? Ei ollu. Kaikki hyvin. Ei mörkkel. Mistä? Moi. Saaks tän nyt tulla? Aa, se ottaa yksin täällä. Tekis mieleen heittää tätä pullo. Ihan vaan niinku... For all good time's sakes. Ai. Se olisi pitänyt ottaa kiinni. Ne varmaan loppu. Ainakin vaikuttaa siltä. Is that it? Mm. I think so. Nice. Go team. It's fun, I guess. Yeah. Noniin. I wonder what it was like to sit on the jury. But it was fun. Sit down. Mm.
valaamiehistö, se on huu. Kyllä on dikei niinku, tai nää on siis tosi siistiä nuo, mitkä tolleen niinku tehty tolleen tohon maailmanvalliset, tommoset niinku pitkää kuolleen olleet, että ne on oikeesti maatunut ja kaikki. Hei, haluu help? Tosi cool. Noni, ovi auki. You ever been to a courthouse before? No, nope. Nyt ollaan. You're telling me you never got in trouble back in Boston? Oh, I got in trouble. But never landed in a courthouse. Sillä lailla. Jahas. Anna mulla jotain. Vaikka nenäliina. Korona-aikana nenäliina pitäisi laittaa sinne sekä jätteeseen, mutta tota noin. Kai me nyt kerätään se, että siitä on jotain hyötyä. Onko tää burana? Hei, mikäs tää on? Tyrmäyspommeja. Stun. Opittiinko me nyt tekemään semmonen? Opittiin. Vähäks siistii. Nyt käytetään kyllä lamppua tälleen. Hei. Toimi. Mhm. Parking garage. Well, the gas is in there, right? Aa, niin ne on siellä. Oh, well, let's get down there. Basement floor. Miten se olisi niinku muistellakseen ykköspeliä, niin hissikuilun kautta kellarikerroksen. Tekis niin kivaa kyllä. Ota. Noniin. Stella Artois. Not sponsored by. Mut tota. Totta kai. 360 no scope. Heitinkö me oikeesti se huti? Heitinkö me Tina oikeesti se huti? Aa! Täällä on ollut bileet. Olisiko täällä meillä mitään? No, sulla on joku lappu. Totta kai. Luetaan kaikki mahdollinen. Beni. Well, voittaa tämän. Kaupunki kaatuu päivänä minä hyvänsä. Nä, ne luet taskulappua. Kaupunki kaatuu minä päivänä hyvänsä. Ja ellet jätä Fedraa, en voi pitää sinua turvassa. Olisin viime aikoihin saakka melkein ymmärtänyt, miksi pysyisi heidän joukoissaan, mutta torstai-markkinoiden verilöylin jälkeen en ymmärrä, miten voi rehellisesti kutsua meitä harhaan johdetuiksi murhaiksi. Se väki yritti vain saada ruokaa perheelleen, ja tänään he ryhtyivät karkottamaan väkeä kapinan yllyttämisestä. Se on kuolemantuomio. Kuuntele. Sinulla on vielä aikaa, minä puhun puolestasi. Tavataan Rostran Coffeella perjantaina kello 2. Tulee yksin. Pyydän, saavu paikalle. Tiedän sen olevan pelottavaa, mutta se on ainoa tapa. Ystäväsi Sandra. Voi voi, Benny. Benny boy. Kumpa olisit kerennyt Sandran luokse? Brought it on yourself, I guess. Ei. Huonosti teille kävi kyllä. Ota, meneekö tää nyt oikeesti vituiksi? Voinko me vaan... Voi näköjään. Through the window! Läppäri kiinni. Eli me ei tarvi käyttää pulloa niihin. Varo Dinaa, ettei tuu haavaa. Huhuu, kassakaappi. Kassakaappi numero 2. Eiköhän me nyt se kiveetä tässä auki. Saaks tää nyt auki? Niks naks. This might come in handy. Kiitos. Älä please liiku. Te oot kyllä niin huta ja nahkaa, et se varmaan enää liiku mihinkään. This guy was a Fedra commander or something. They were losing to the WLF and trying to escape. How big is this group if they were able to beat the army? Well, you don't need a lot if you're that vicious. We need to be careful. Pitää olla oikeesti vissiin vähän varovainen. Okay, Jesse. Ollaan on se aika iso sataa varmaan kyllä. Nonni. Mitenspä ois? Lisää luettavaa. Story time. Onks tää taas jotain armeijan juttuja? What's that? Old to-do list. Tai se oli vähän semmonen. Mutta, minä näen, että tässä lukee koodi. On. Mitä? Muistutus kaikki epäilyltä takavarikoidut ja sinne tulee lukettu toimiston varastoon. Olisiko siellä vähän juttuja meille? Niin, muistakaa. Muistakaa vaikka viimeiset 3. Vielä muistan ekat. Kyllä sitä töissäkin kaikki tuotennumero pitää muistaa, niin kyllä ehkä tääkin onnistuu. 8602
Muistaaks me oikeesti tätä? 2722. Joku näin. Ei mitään. That was right. Emme me katsoa sitä. 860. 860722. 0722. Oh, meni liikaa. Noniin. Sehän se oli. Katokko tämmönen norsun muisto. Kiitos. Lisää ravinnetta. Eli buranaa. Voinko mä... nice. Paitsi että tuolla... Ei kuinka tässä... tässä on monta eri tämmöstä haaraa, niin jee. Ei, mutta onko tässä oikeesti mun pitää toi, että me pääsen sitten näihin seuraaviin? Jaa, vissii kai. Valmista lähetäistelupäivityksiä. Yeah, why not? Nää on varmaan just tämmösiä niinku health-based juttuja. Tää nikkarointi ehkä kuulosti semmoista hyvältä niinku paikalta aloittaa. Tai niinku lähtee tälle. Niin. Mennään tälle. Me saatais siis vielä. Vaatii oppaan. Okei. Ei mennä siihen vielä. Valmista savupommeja. Eikä mä näillä vähän alkupäästä. Mitäs täällä on? Nyt me tehdään se molotovi. Yes. Näin. Onkohan tää nyt käyty läpi? Kato. Pistetäs lipas täyteen. Tää on varmaan aika hyvin sweepattu nyt. Eikö oo näin? Kiitos. Vihje. That may work. Mikä? Se nyt on pastat. Siis mennäänkö me oikeesti se hissi kuulu kautta? Että tosissa sen tuu. Mene tänne. Niin. Kuulit sen, eli ei halua mennä sinne. Ai jumalauta. Mut se on oikeesti tosissa se, me ei oo mentävä tästä. No. Careful. Ei auta. Ei auta, itku hissi kuulussa. Please, please ei. Ei mitään part 2 basement tilannetta. Hyi. Ovi auki. Kelli on täällä. Hyi vittu. Noin. Mie sanoin, että nää ei oo hyviä paikkoja. Ota hetki, ne auto sinua vähän. Se on mun selässä! Anna mei lataa, sekin paska. Ei vittu, lähet pois! Jumalauta. Vieläkö? Mistä? Ne ei just vielä tajunnut meitä. Ota siellä se puolemme, otetaan. Pärjät se. Anna me vähän auto sinua. Noin! Se näytät paljon paremmalta. Sait siis. Nostaa päätä. Nosta päätä. Nosta päätä. Joko tää nyt loppu? Okei, meni kaikki luodit melkein. I think that's all of them. Those Fedra guys never even made it out of the garage. No ei näköjään. Damn. Well, let's find that gas. Kellutaan. Kellutaan. Yhdessä vaan. Kato, luoteja. Kiitos. Ihan mielellään me ottaisin vähän enemmänkin luoteja, jos tämän antaa, niin... Olisiko sulla? En mä sun kättä oikeesti kiitos haluu, mutta... kato til. Don't mind if I take this. Thank you. Me mä ensin sanoin, että nolla kuolemaa, mutta... Laitetaan se yks. Kato. Sakset. Mukaan. No niin. Elikkä mikäs nyt tää auto me valikoja täältä? Mistä me sitä bensaa revitää? Olisiko se... Ei me tätä tarvita. Mutta... tuolla. No niin. Homma etenee. Here's our gas. Oh, come on. Takai. Sitä on sieltä. No niin. Eihän se tuu helvetti yhtään mitään. Seriously? That giant tank? Yeah.
tapped out. Näköjään en oo se kaiken. No. Let's try our look at the dome. Saati ainakin se kanno nyt. Now, how do we get out of here? Se maksu pari luotia kyllä se kanno nyt. Eikä mä päästä täältä näin. Kato tästä. Dina. Coming. Näin. Kurkkapaatti ja se kaatuu meidän päälle heti. Come on! Indian Jones. Din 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 din. Okay, let go. Nice. Good job, babe. Thanks. Moro, Kalle. Okay. Cross the courthouse off the list. Let's go find the dome. Siellä nyt käytä. Might be worth grabbing some supplies before we press on. Ihan hyvä idea, koska me on aivan pooped. On nimittäin tää tarviketilanne nyt vähän huono. No, sentään me selvittiin sitä. Missä me oikein ollaan? Aha, se on tässä vieressä, joo. Or gunfire and explosions. My sister always avoided QZs. That's probably why. She just got more and more paranoid. She'd sometimes wake up screaming in the middle of the night. That's rough. Mm-hmm. We always had a backpack so we could bail if something happened. Never stayed in one place for more than a few weeks. Mä tästä. Ei mennä käsikalle. It's nice to have a place we call home. Käy huonosti. Yeah. When I first got to Jackson, I was overwhelmed by all the people. I was overwhelmed by all the food. I remember my first week just gorging myself. Stuffing food in all my pockets for like Kaikki ruoka tänne. I saw that. You did not. I did. I remember thinking, who is this string bean girl stealing all the jerky? Didn't steal that much jerky. Beef jerky. Kaikki beef jerky tänne. Mun pitäis ehkä vähän sitä karttaakin. Ehkä seurata. What? What's that shimmer? You don't say. Oh, no. No niin. Nyt se alkoi sen eläimille puhuminen. Shimmer says we should find a bakery. Why? So she can go buy some thoroughbred. I've created a monster. Niin joo, Telli luonut kyllä semmosen hirviö, että ei saa. Stop, while you still can. Me käytiin täällä, mutta me ei käyty tässä, koska tässä mitään meille. Okei, ei. Pohditaan hetken aikaa tätä kartta-hommaa. Vähän nyt läpi. Eli. The dome it is. Sinnepä. Hey, that building's got something on top I'd call dome like. No. You're right. Se ehkä jo aikaisen huomattiin kyllä, mutta käy myöskin tää. Hei, tosta me pääs. Jopla. Let's go. Hommataan sitä bensaa. Fuel distribution. Here we go. Vaikuttaa ihan hyvältä. The shit out of this place. Boston always had food shortages. Hungry people get desperate. Hmm. Jos täällä ei nyt ihan heti olisi hirveätä sieniporukkaa vastassa. Voitteko kanttarille pysyä vaikka piilossa vähän aikaa? Antakaa me luutata ihan rauhassa. Mitäs täällä on? Ei ollut secrets. Harmillista, mennäs tästä. No. Can you get through? Kyllähän tosta mahtuu. Oikein hyvin. All right, I got you. Kiitos. Oikeesti. Nyt ei oo hirveästi antaa. Oi vittu tässä uskoa. Korkeassa heinikossa kyyristely tekee sinusta vaikeamman havaita vihollisille. Nice. Ja sit me voidaan tetsata vielä. Tetsaa. Voinko me tetsausasennosta puuluttaa? Tuli tänne. Oi sit. Noniin, ei hätää. Tuuppa tänne. Siitä vähän tohon noin. Noi! Paljon paremmalta näyttää. I think we dropped all of them. Yeah, looks that way. Mm.
Mei machete on vähän heikossa hapeessa. Se ei nyt kestä hirveän monta lyöntinäköjä enää. Mutta onneksi meillä on tiiliboi. Ja nyt keksitään vaan vaan mistäs me mennään. Olisiko tästä yli? Joo. Semmosta lisää sniikkailua. Ja me kuulin klikkerin. Mene maahan. Okei. Okay. Joo. Moi. Päästäisikö mä näitten ohi silleen, että me ei tarvitsisi tapella? Koska me ei nyt haluaisi oikeasti kuollakaan. Mulle riitti se yksi kuolema. Me en halua toista kertaa. Onko sun pakko tulla sieltä? Tulta kannattaa olla joku rappukäytävä, niin ehkä me mennään sinne. Vittu, tää yksi klikkeri on kyllä niin paikoilla kuin olleen voi. Nää vaan chillaa siinä. Se on vähän niinku ois niinku pihalla tauolla röökillä vaan silleen. Joo. Tässähän tää. Toivoks on tommonen miettilis. Noniin, Liisa. Tup tänne. Tule tänne. Ei tässä oo puskas yhtään mitään. Emme tarvi kuuntelutilaa. Kiitos vinkistä. Jos me odotettais Liisaa tässä vähän aikaa. Ja sit me vaan stab that bitch. Ja sitten voiks mennä kyykkyyn? Mä en mennä tuskaa kokeilla. Noi, ei mitään hätää, ei mitään hätää. Kato. Tiedätkö, että heinällä makaaminen ja vähän lepääminen tekee ihan hyvää sun verenpaineelle. Se rauhoittaa sitä. Siellä vaan vittu chillaa. Okei, elikkä tosta noin. Tiili. Te... Help us! Täällä ei oo mitään. Me vasen. No niin. Tina. Tut. No niin. Nice. Ei ne tajuu meitä. Heippa! Nice one, nice. Huh? Vai että kirkkoon? Huhhuh. Ei tää ollutkaan kirkko. Mitä se sitä asetta pitää? Ei siinä oo mitään ammuksia, kun ei kuulen jonkun. Hello? Älkää yrittäkö mitään, no funny business. Onks se joku? Ei oo. Okei. Okay. Tuut se. Paljon näitä tartunnan saa näitä kohdattu. Hei kato. This place is a synagogue. Hmm? How can you tell? One, there are menorah decorations on the wall. Yeah. It's a Jewish thing. And two, I didn't burst into flames just now, so. Burst into flames? It's just a dumb joke. Oh, unlike your other ones. You shut it. Niin. Noin. This place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time. Shit. Latches on the other side. Sorry, mä keskeytin sun jutu. I just need to get back there. Squeeze through. Okay. Just that. Yeah, don't mind if I take this. Ja nyt kun se antoi meille luote ja pullon, niin varmaan jonkunlaisia. Mitä vittua? Siis tää oli kyllä semmonen teleporttauskikka sulta, että ei mitään. Voi herri jumala, hyvä ettei säikähtänyt. Oisin heittänyt tuon pullon sinun naamaan. Kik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 
Varmaan täällä on sitä bensaa nyt. Hyvä veikkaus on, että on.
paras olla. Oh hell yeah. Yes. Hey, language. This is a house of worship. We got some gas. Perkele. Oh fuck yeah. Okay. No niin. Sittenpä me voidaan palata. Mulla on jotenkin semmonen tunne, ettei tuu ole niin helppoa. Ase valmiiksi. Kuitenkin joku saakelilla oma tulee päälle tai jotain. Okay. You were saying? Yeah. So, this place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time. Do you still pray? Sometimes. Really? When? I said one when we left Jackson. I said one at Joel's grave. Sometimes I just say little ones to myself. Does it help? I think it calms me, helps me put things in perspective. It's a way to deal with grief, a way to show respect. It's what I know. Mikäli respektaa, niin kuin, ja mun mielestä täytyy myöskin respektaa sitä, että jos ihmiset haluaa pitää kiinni jostain niin kuin tuolla lailla, vaikka niin kuin on asioita, mihin ei välttämättä siis kaikki yhteisesti usko ja on niin kuin tommosia. Niin silti mun mielestä pitää antaa sitä semmoista hengellistä tilaa ihmisille, niin kuin semmoista rauhallisuutta. Että ihan silleen yleistä, että niin kuin annetaan ihmisten olla ihmisiä, annetaan elää. Että semmoista yhteistä keskustelua totta kai kannattaa käydä ja muuta ja kerätä ruuveja. Mutta tota noin, enough of that, and let's get the fuck out. Tai kankerata ruuvit. Ota sekin, noin, nice, kaikki vaan. Tuolla käytiin. Pääseekö tästä? Ei. Pääseekö tästä? Ei. Pääseekö täältä? Ei. No siis me pitää varmaan kiivetä tosta. Joo. Mutta koska Big Brain mietin, että tää pitää kerrata se vielä. Dina, all the boys! All the boys! Ajais vaan päälle. Rest in peace, Dina. 2020. Heinäkuu joo. 2020. Elokuu. This way. Right behind you. There we go. Hyvä, hyvä. Hei, pääsis millekin tartsani. Me kyllä vaikka tuo parlampu ei ehkä kestä sitä, että siellä roikut siitä sitten, mutta tota, voi olla, että meidän pitää... Give me that shit. Pitää ehkä leikki tartsani. Miller. What do you think of this? Mistä? No mä just ajattelin sitä, että me voitais käyttää sitä. Svengata. Niinku marsupilaami. Eiks oo siistiä? That might work. Oh. Ellie, careful. Ui. It's okay. It's holding. Se pitää just ja just. Mie kyllä veikkaa tommonen hirveä kauan. Okay. Eiku, tota... joo. Noin. Vaattaaks sä se kiinni? Nothing to it. Mä sen hyppäät siihen. Right. Ketterä likka. En mä sun kiinni ota, sori. Me uskot se päästänyt. Nice. Hyvin hypätty. Jahas. Mitäs siekin sä haluut? Tuut siihen sanoo moi. Täällä on kamera. Ei kun miekään makaa siihen, niin joo. Joo, varmaan ulos. Se yhden pelto pihaa. Ne jäi vissiin tonne. Noniin. Nyt meillä on bensaa, niin me päässä avaa se portti. Tota, noin, silleen eli. Ei nyt ihan niin alas tarvinnut mennä. Ois riittänyt ihan hop. Ei tarvi lähteä tetsäälle niin innokkaasti. Okay. Gate. Tuo ei toinen kerta, kun Dina sanoi, että pitäisi kerätä jotain niinku, varusteita ennen kuin niinku, lähdetään eteenpäin, mikä on ihan pätevä syy, hyvä juttu. Mutta me mennään tänne. Oho, no kiipetsi. Jep. Joten kyllä me käydään etsiä jotain varusteita ja juttuja, koska se on ihan totta, että me pitää varustautua, koska jos niitä on oikeasti paljon niitä tyyppejä, niin me ihan...
2 plus 2 luotimäärällä pärjätä. En halua mitään päiväkirjamerkintöä, kun me ei halua niitä luoteja. Minä tästä. Jop. Kupu check. Hei, Kalle. Mitäs kuuluu? Kaikki hyvin? Etsi on kipeäks tulos, etto. Ja sit se teleportis taas jostain. Katotaas. Check, check, check. Fuck yeah, Fedra Gate. Ja mä katson vielä tuo James Streetillä oleva tuo kyssärimerkki tuolla. Aha, sit tuo ruokalaki ois. Mennään tuohon kyssärille, mikä tuolla on. How you doing back there? Getting homesick? A little bit. You? Same. Just having a roof over my head. You know, I've always dreamed of fixing up a farm just outside of Jackson. Why wouldn't you stay in town? Asks my dad. I don't know. I like the idea of real space. Sounds lovely. Hey. Only if you're doing it alone. Okay. Joo, ei pääs. So are we gonna, like, raise sheep and milk cows? Are you making fun of me? Ei mennä täällä. No. It actually sounds... Joo. Kinda nice. Täällä. Really? Yeah. Olisiko tää se paikka? Really? Taitaa olla. Yes. Yes, my queen. Let's go. Mitäs tää taskulamppu näin heikko? Mie kuulin yhden. Katkiainen. This is cool. Mie kuulin sut. I'm like a holy shit, we might get crushed kind of way. Relax. It's probably been like this for years. It's not gonna collapse today. Ei, I think. Kai. Not a fan. Sinä on tehty ne creepeiks kyllä nää paikat. Nyt samalta tätä taskulampua ihan siltä varalta, jos täällä tulee joku tota ja juoksee vastaan. Tää kyllä kuulosti sitten, että on naksuttelija. Canterbury boy, Westlake Bank, hei, nyt me löydettiin se. Rikitään se pankki. Mitäs sulla on meille? Näyttää ihan aselta. Shit. Ai vittu, teitte paljon. Kiitos. Oikeesti. No niin näköjään. Eikä nää pakko varmaan yli puukottaa tai jotain tähän. Huutele jollekin muulle jumalalta, en mie nyt kiinnostu syystä. En pakko tätä toinen ase, kun tässä on enemmän luoteja. Oliks mä pullo on? Sitten meillä olis tunn. Sitten meillä olis molotov. Totta noin. Pitäisikö kokeilla vaan pullo kerää kaikki yhteen paikkaan ja molotovi? Koska tää näyttää sitten, että meidän on pakko kohdata nää niinku nyt kaikki kerrallaan tyyliin tässä. Me pääs oikein mistään kiertää iskeä. Joo. Noni, sinne vaan pullo. Sinne niin. Nice. Ottakaa siitä! Terve! Joo! Sulla oli se luotiliivi näköjään. Osu pää. Ai ai, sulla lähti jalka irti oikein. Tota, missä se on? Dina, kaikki hyvin? Ai oli nopea. Tämä on sen klikkeri. Noi! Jes, nyt hyvä auttaa sinua. Kuoliko se? Oh, jes. Okay. That's all of them. Noni. Ja kaikki luodikin meni taas. Well, we found the bank. What's with the body armor? They don't look like soldiers. Yeah. Me veikkaan, että ne on tota niitä VLF-tyyppejä. Noni. Gimme your loot. Gimme the loot. Nyt ne supplies, ennen kuin me oikeesti lähdetään sinne porotille. Ei mitään. Ahaa, nenäliina. Nenäliina. Kiitos. Eikö teillä tyypeillä oikeesti ollut yhtään epä? Noo, mitä sun jalalle kävi? Kohteliks joku sua vähän kaltoin? Kiitos. Ei ainakaan yläkertaa pääs. Mut tota noin, eikö tässä oikeesti mitään enempää? Please. Come on.
me nyt mitä kyniä tarvii? Kuka tarvii maailmanlopun aikana jotain kuulakärkikyniä? Kato. Onko se iso kassakaappi? On. Saahanko myös se auki totta vituus, että me se pieni lokerot? On. Ei oo ainakaan hirveen paljon käyty näitä läpi. No. Mutta kerroppa mitä sulla on. Nice, Walt. Koodiosin. Body armor guys were trying to rob the bank. Oh shit. Paremmin näin? Joo. It's like that movie. Which one? The one with the surfer bank robbers. Oh yeah. I love that movie. Jaa. Niin, että ne oli suunnittelemassa sitä. Eli sitä vartioi joku porukka vissiin kai. 602306. Se varmaan kerkee unohtaa se. Here we go. 602306. Onko mulla hyvä muisti? Good memory. Näin! Ei siinä oikeastaan ollut kuin 5 sekuntia siitä, kun ei voi tapua. Paras olla hyvää luuttia paljon. Eikä tänne oo kukaan lukittautunut. No, ootpas. Jaas! Harmi, ettei rahalla tee nyt tässä maailmassa enää mitään, mutta tota noin... Kyllä! On kyllä nimittäin lempiasa nyt löydetty. Kiitos! Pumpuhaulikko. Pumpuhaulikko. Nice. Ai vitsi, et me tuu upgradeamaan tätä. Hei, mitäs täällä olis? Look at all this money. The bag's full. Man, if we were back in the old world, whew, we'd be rich. Minkä ihme takia? Ei. Mä just olin sanomassa, minkä ihme takia tää peli antaa mulle mahdollisuuden edes avata näitä luukkuja, jos saakeli näistä saa mitään. Oho. Kyllä näistä saa jotain. No, pistetään tältä. Eikö tää nyt oikeesti ollut mitään muuta kuin se ase? Eiköhän tässä joku loppu. Tässä on mut tällä lampu. Noi. Fuck this. Jaas, mitäs nää on jättänyt tänne? Ne vitut tästä. Minun ei pitäisi edes olla täällä, perkele Neil, nakitti mukaan. Sanoi poliisilla olevan liian kiire jahdata kaikkia. Sanoi paikan olevan helppo kohde, joten tietenkin ne sairaat paskeasti ilmestyivät paikalle ja kaikki meni päin vittua. Who knew? Vedin yhden Kyle... Mitä vittu? Vedin yhden Kyle päältä. Melkein menetin käteeni niihin perkeleen puremin. Ja sitten omat kaverin lukitsivat minut tänne. Aa. Mitä saapuvat pian? Jos minä joon linnaan, kaverini, kaatuvan mukana, niin kerron lehdille, kerron kaikille telkkarissa, että Kyle Peters, Leon Travis ja Neil Grant ovat saakeliraukkoja. Et tainnut kerätä. They tried robbing the bank on outbreak day. Probably seemed smart at the time. No voi. No, nyt joudutaan jättää rahat kyllä tänne pankkiin. Nyt on varustet kunnossa ja nyt voi varmaan lähteä kyllä sinne portille. Josko me miten helvetti tää musiikki muuttuu, mutta tännehän tuli lisää näitä. Ootko ihan tosissa? Ei! Meidän haluis käyttää tätä haulikoponosta, mutta ei heti suoraan. Kättelys. Saatana me puukotas jut. Älä käänny. Moi! Vähän tuosta noin. Noni. Sitten otetaan sun kaveri pois. Ja sit päässään lähtee hevon helvettiin täältä. We quiet. Terve! Tää olisi tarvinnut tohtori Paiseen tää tyyppi. Saat lisää vielä. I think we're done with this place. Ei ole. Agreed. Nice. Mennäänkö me samaan reittiin takaisin? Varmaan. Joo.
So cool. If you lived in the old world, what would you buy with all that money? I don't know. Maybe a big farmhouse? But you can get a farmhouse now. Mm. Okay. What would you get? A space shuttle. Oh, that's right. Your astronaut thing. Hey, it's cooler than a farmhouse. Farmhouse is way more practical. Hei, Egala. Tiili mukaan. Ja mennään sitten tota noin. Availe se portti seuraavassa jaksossa. Noin, Dina. Hopala. Kohta porttia. Got a shotgun out of it. So, not complaining. Okay. Get back to the fuck deputy gate.